No joo, tappio on aina tappio ja pelatin aika hyvä vastuuta vasta tänään, että näkyy, että ne on hyvä pallojen kanssa kaikki itse varmaan ja fyysisesti on aika vahvoja myös mutta mun mielessä niin kun lopussa ainakin meillä oli paikko tasoittaa, mun mielessä toinen puoli, eli me hallitimme aika hyvin ja saatiin aika hyvä paikkat ja vähän säkän kanssa olisi voinut päätyä tasarun, mutta tämä on vielä harjoituspeli kuitenkin ja niin kun otetaan ne hyvät jutut ja myös ne huono jutut, katsotaan läpi mitä tehtiin hyvää, mitä tehtiin huonosti ja sitten ollaan keskiviikolla taas valmis ja pelataan vielä parempi. Meidän kerho. Kova peli ja päällimmäisen tietysti harmittaa tappio, että mutta pelillisesti niin kasvettiin peli koko ajan sisään ja mikä oli hyvää pelissä oli se, että pystyttiin loppuun asti painamaan ja pelaajilla oli iso halu voittaa peliä. Luotiinkin tarpeeksi paikkoja. Tänään ei vaan mennyt sisään, mutta se antoi taas tietyn todisteen meille, kun jaksetaan tehdä niitä asioita, niin paikkoja tulee. Mutta sitten taas toisaalta kovissa peleissä niin pari nukahdusta niin vastustajakin rankaisee niistä. Nämä on niin pienen marginaalin pelejä sillä lailla, että mut me pelataan näitä, me opitaan ja mennään tästä näin eteenpäin. Tämän voi ottaa niin, että on ihan normaali viikonloppupeli, että eilisen päivän tullaan, pelataan peli ja sitten lähdetään kotiin. Että vähän valmistautumista Veikkausliigakauteen, valmistautumista europeleihin. Että täytyy oppia matkustaa ja täytyy oppia pelaa erilaisissa ympäristöissä. Ja olosuhteet oli fantastiset ja ihan laadukas joukkue vastassa. Meillä oli mun mielestä ihan hyvä peli alku. Että ensimmäinen puoli aika oli mun mielestä meidän osalta aika hyvin kontrollissa. Ja sitä SIK ehkä sai tuossa toisella puolella luotua vähän enemmän painetta ja meillä varmaan noin vaihdotkin ehkä vähän vaikutti osaltaan siihen, mutta selvästi tuosta viime viikosta harjoituspelistä niin meillä oli niinku taas askel oikeaan suuntaan tässä. Ja mä tuossa kävin kopissa, kerkesin justiin sanoa, että kiitos jätkät, että nyt voi niinku jatkossakin käydä hyvillä mielin kotona. Ei, kyllä siinä jonkin verran on tietenkin siitä, kun tämä varmistui tämä harjoitusottelu, niin jonkin verran on käyty semmoista keskustelua, että kuinka tässä käydään, että SIK:ta vastaan, että joutuuko tulla takaisin kotiin, jos ärsytti tuolla olla katsomassa itse vaan, mutta nyt ei vaan osunut merkit kohdalleen, että se oli viime viikonlopun se loukkaantumisen on vähän pidempi mitä odotettiin, että tässä nyt menee muutama viikko vielä, että ei voi mitään, että tätä on kyllä niinku siitä lähtien kun tämä varmistui, niin tätä on niinku odottanut, mutta nyt se meni vihkoon, niin ei voi mitään. Tämä on niinku siinä mielessä hieno justiin, että on paljon tuttuja ja pääsee näkemään ja kiva, että niinku Suomesta justiin pelataan jotain suomalaista joukkuetta ja vielä SIK:ta vastaan, niin mikä sen parempaa, että siinä mielessä mahtavaa. Meidän kerho.